Kiitoksia, arvoisa puheenjohtaja, arvoisa komission jäsen. Aivan aluksi haluan kiittää raportoijaa Janke van Kermandita erinomaisesta mietinnöstä ja suurilta osin voin kyllä yhtyä hänen näkemyksiinsä. Olen erityisen iloinen siitä, että tässä mietinnössä tämä kierrätyksen ja materiaalien uudelleenkäytön tärkeys on aivan ehdottomassa keskiössä. Jos me ajatellaan jätteiden kierrätystä tällä hetkellä Euroopassa, niin meillä on edelleenkin on maita, joissa 100% kotitalousjätteet päätyvät kaatopaikalla, ja siinä mielessä meillä yhteisesti Euroopassa tässä osaa on paljon tehtävää. On myös hyvä, että mietinnössä huomioidaan ruokajätteiden edelleen kierrätys. Jos ajatellaan tätä elintarvikeketjua ja sen resurssitehokkuutta, niin nimenomaan tämä kysymys on hyvin keskiössä. Lisäksi Kermandin mietinnössä korostetaan uusiutuvien luonnonvarojen, kuten metsien roolia resurssitehokkuudessa. Ja näkisinkin, että nimenomaan metsien käyttö, puurakentaminen, puutuotteiden edistäminen on yksi iso asia, kun puhutaan luonnonvarojen kierrättämistä.